Karpea. Kanavastu. Lähemmäs. Okei. Se on se tikkaat vieressä. Ois sille tikkaille oikealle puolelle Peruuta sinne. Ei tässä pysty peruuttamaan. Pystyyhän. Ei, mutta sano tui siihen tikkaalle. Pystyykö se peruuttaa sinne? Ei tässä pysty peruuttaa sinne. Sano, no ei tässä pysty kääntelemään mitään. Siinä on metri siihen tikkaan. Huutakaa, ei se kuuntele mua. Pete, siinä on tikkaat sun jaloista puoli metriä. Mene siihen tikkaille. Hei! Osaat sä uida sen verran? Ei kun voida hakea sitä. Kun ei tässä pysty ajaa, kun tässä virtaa. Kiipeet siitä ylös siitä tikkait pit. Siinä on tikkaat vieressä. Ei saa nauraa, mutta miten se voi tolleen mennä? Pääsetkö sä niitä tikkaita pitkin ylös? Et sä voi Pete tolleen tippuu sinne.